Moikka ja tervetuloa Kaaran kyytiin. Aloitamme tämän jakson ajankohtaisella aiheella, nimittäin jo useampi katsoja on toivonut raporttia siitä, että miten meillä on mennyt tämän etanolikäyttöiseksi muutetun V70 Volvon kanssa, ja nyt sitten juttua tästä. Etanolilla on tähän mennessä tullut ajettua noin 5000 kilometriä ja Volvo on toiminut moitteetta. Tässä on muuten erinomainen esimerkki siitä, että kun hoitaa auton hyvin, eli huolottaa säännöllisesti huoltokirjan mukaan ja merkki huollossa, asianmukaisessa korjaamossa ja huollossa ja korjauttaa tarvittavat osat silloin, kun jotain kulovaa osaa on mennyt rikki tai muuten mennyt rikki, niin auto kestää, on vuosien jälkeenkin vielä erinomaisessa kuosissa, niin kuin tämä yksilö. Tässä on mittarissa yli 420 000 ja ikävuosiakin 14 ja hyvin menee, ja itse asiassa tuossa maantieajon mukavuudessa, ajon mukavuudessa peittoaa kyllä aika monta tuoretta peliä vielä tänä päivänäkin. No, onko tässä etanoliautonomisessa sitten tullut vastaan noin niin kuin yleisellä tasolla jotain sellaista, joka jotenkin on kiinnittänyt huomioon tai aiheuttanut ongelmia tai toisaalta on ollut positiivinen yllätys? No, ensimmäinen asia, joka tulee mieleen, on se, että tuo verkosto etanolitankkaukseen on tänä päivänä ainakin täällä Etelä-Suomessa sen verran kattava, että ei oikeastaan tule sellaista paikkaa tai hetkeä, etteikö sillä tavalla niin kuin kun on alkuun vähän selvittänyt, että missä kaikilla niitä on, tajuaa, että niitä on aika monessa paikassa, ja sitä kautta niin todella hyvin sitten saa aina sitä etanolia tankkiin, eli voi ajaa sillä etanolilla, ei tarvitse laittaa bensaa. Tässähän on hienous se, että jos nyt sitten jostain syystä haluaa ajaa kalliimmalla polttoaineella, eli bensalla, niin se on mahdollista, eli voi ihan niin kuin missä tahansa suhteessa laittaa tankkiin bensaa tai etanolia, mutta tässä tapauksessa tällä Volvolla on ajettu vain etanolin voimin. Ja sitten mitä tulee tähän muuhun, niin eipä siinä tankkaamisessa mitään ihmeellistä ole ja kaikki toimii niin kuin pitääkin. Ja tietysti iloinen yllätys on se, että kuinka vähän se tankki maksaa, koska hinta on niin paljon edullisempi. Ja sitten on tietenkin tämä ajettavuus ja ajaminen puoli, niin eihän se mitenkään auto juurikaan mitään muutoksia tuo. Ainoastaan se, minkä on kyllä huomannut, niin tämä Volvo liikkuu aiempaa terävämmin. Eli onko sitten tuo korkea oktaniluku vai mikä, joka vaikuttaa, mutta ennen kaikkea tuo vääntövoima. Vääntöä on selvästi enemmän ja sitä kautta ehkä tuo laatikkokin pystyy sillä tavalla toimimaan vielä miellyttävämmin ja pehmeämmin kuin aiemmin. Tässä on siis 5-lovinen automaattilaatikko tässä autossa. Eli tehoa on hyvin ja ennen kaikkea vääntöä on runsaasti käytössä. Erittäin miellyttävästi ja pehmeästi menee tämä 2,4-litrainen ja 200 hevosvoimainen bensaturbo. Ja sitten vielä tämän raportin loppuun pieni lausahdus liittyen tuohon kulutuspuoleen. Sehän on yleisessä tiedossa, että noin 28% keskimäärin kulutus lisääntyy johtuen siitä, että etanolin tiheys on pienempi kuin bensiini, eli se on lahjimeampaa tavaraa ja sitä kuluu sitä kautta enemmän. Ja nyt sitten tässä koeajossa on kyllä tapahtunut ihmeellinen asia, nimittäin kulutus on pienentynyt. Mutta väittäisin, että syynä ei ole etanolin käyttö, vaikka kiva asiahan se tietysti jos sanoa, että nyt laitettiin etanolia tankkiin, niin kulutus pieni. Kysymys on siitä, että Kaaran etanolin Volvoa on noin ajanut tässä nyt sitten tämän noin 5000 kilometriä tai vajaa 5000 kilometriä ihminen, eli nainen, joka on sitten pehmeällä, miellyttävällä autoa ja ennen kaikkea kulutuslukevia suosimalla erittäin hyvällä ajotyylillä ajellut sitten täällä Volvolla, ja sitä kautta tuo kulutuslukema on pysynyt varsin maltillisena, jopa siis laskenut. Kun etanoliboksi laitettiin kiinni, niin keskikulutuslukema ajotietokoneen mukaan oli 10,6 ja nyt se on 9,8, eli 0,8 menty alaspäin, mutta ennen kaikkea tämän fiksun ajotyylin takia. Eli tässä hatun nostoa ja kiitosta tälle Kaaran etanolivolvon naiskuljettajalle, mutta yleisesti voisi sanoa, että kyllä naiset osaavat tänä päivänä ajaa valtavan hyvin autoa ja todella hienosti, ennen kaikkea juuri tämän kulutuksen puolesta. Ei ole repimistä, ei ole turhia kiihdytyksiä, osataan jopa käyttää moottorijarrutusta ja ottaa sieltä se nollakulutus hyödyksi ja tätä kautta laskea sitä kulutuslukemaa. Eli meillä miehillä olisi monella kyllä oppimisen paikka hyvistä suomalaisista ja erittäin turvallisesti myöskin ajavista naisautoilijoista.